No niin, nyt aletaan ottaa trampoliini. Ensimmäisen kerran mä hyppään vähempää ensin. No hyppää. Mihinkä hyppää? Istu sinne nyt. En mä mitään istu. Kato, jalka nousee jo. Hommaa. Jalkoi koukku. Ei. Oi hiljaa niin. Meinas on lähtee. Sulla on väärä tahti. Jalka ja trampoliini menee väärään vastaan. Muista sinä! Näin, kato nyt. Noniin. Kato nyt tarkkaan. Harjoitus tekee Kato tällainen. mestarin. Niin sulla on ihan jäykät jalat. Sit polville siitä hyppää. Hypätään yhdessä. Voiko mennä rikki? Mikä rikki menee? Jos opettais lentoon joku lintu. Poikana. Iso. Odotti. Mitä mä muut voi tehdä? Ei polvilla. Tää on vähän niinku vetten päällä. Jalat ihan jäykkään. Älä polviin notkista. Älä notkista polviin. Täytyy siinä notkistaa polviin. Ei välttämättä tarvitse. No niin, siitä hyppää tai ylöspäin. No niin, ja sitten jos menee polvilleen hyppään, täytyy notkistaa polviin. No niin. Ja siitä ylös polvilta suoraan ylös. Kato nyt. Niin. Mennäs tohon Jari reunaan. näyttää, katos. Kato nyt näin. Jos sä oot ihan suorin jaloin. Niin se lähtee tästä itsellä. Niin. Sit vedä polville siitä. Vedä polville siitä. Ei hän voi vettää, kun hänellä on huono Riitta polvi. lentää yli aina, saatana. Kyllä. Jos me mennään yhdessä, niin sä pysyttiin rytmissä. Aloitetaan yhdessä, niin mä irrottaudun siitä sit. Ei tuu mitään. Sä oot tämmönen, kato nyt. Sä oot tämmönen. Voi mun nousi jalkani sieltä. No eikö Ai sä oot suotana. noustanut se? Ei ne nouse. Sun täytyy päästä nostaa ylös. No mä koita. No niin. Ei nyt saa olla polvilla. Se on makukammariliike tuo. Mä koitan, jos mä pääsen täältä hingahtamaan. No siinä. Singahda nytte. Siitä. Oo! Tule, laata minun nyt hetki. Tuu tähän näin nyt. Ei me voi yhdessä, kun se menee rikki tää me verkko. hypätä, kun me haetaan sen tekniikka. Noniin. Ja kato nyt. Ensin mennään tällä. Ja sit pikkuhiljaa. Nyt ylös. Hyppäät. Eikö hyppää? En mä voi hyppää, kun sä hyppäät. Ei te voi yhtä aikaa hypät siinä, ei tuu mitään. Messi sen kouluun. Onko sä yhtä hokas? Juu. Ei jumala. Kyllä sen näköistä touhuu, et. Rauhallisemmin. Nouse! Rauhallisemmin. Älä ryppää, kato kun menit lähdet tällä pikkuhiljaa. Ja sit kato, kun aikoo ylöspäin menee, niin hyppää. Koukista, ja nosta ne jalat ylös siinä takapuolelle. Kantapää Peppu. Hymmää. No niin, olisiko se tässä sit juhannustrampoliini? Ohoja! Punssi,